Joo, eli terve! Nyt mä aloitan uuden Uskallatko-sarjan, eli erilaisia juomia ja yhdistelmiä. Eli ekalla kerralla otetaan niin, että täältä vähän kaakaota, soodasta niin Coca-Colaa ja kotitekosta mehutiivistettä. Eli aloitetaan vaikka tuosta limsalla. Laitetaan sitä vähän, en mä viitti kovin paljon ja no vähän lisää ton verran ja sitten laitetaan vaikka kaakaojauhe. Joo, ja sitten tää kotitekoinen karviaismehu. Tää kuplii hienosti. Noin. Siitä tuli mukavaa ja sitten siitä tuli tällaista. Sitten pitäisi sekoittaa se jollain. No. Otetaan tosta kynä, kun ei muuta löydy. Hyi, että tää haisee. Hyi. Tää on hirveintä juomaa, mitä mä oon koskaan maistanut. Toi mehu olisi pitänyt ehkä jättää pois, niin taisi voinut olla juotavaakin. Mut hyi että. Joo, enpäs suo loppuja, että kokeilkaa kotona, niin tiedätte miltä maistuu. Että hyi. Niin, tässä oli sitten tämänkertainen Uskallatko. En kyllä uskaltanut, koska oli niin pahaa, mutta ensi kerralla sitten tehdään sitä, mitä te kommentteihin toivotte. Että kommentoikaa. Ja tää oli sitten tässä, että moro.